Oikein hyvää päivää taas kaikille katsojille. Se on Brian Viltsu täällä asian ytimessä. Ja jatketaan Demon's Soulsin läpipeluuta tämän opaskierroksen aikana. Siirrymme aivan kohta tuota pikaa ensimmäisen maailmaan tuonne Boletaarien porteille. Mutta tutustutaan ensimmäiseksi tässä läpipeluun aikana. Niin, ja ennen kuin edes tehdään mitään ihmeellistä, niin tähän Nexukseen. Mitä täällä sitten tapahtuneekaan. Ja tässä meillä ensimmäinen tämmönen haamuhenkilö, niin katsotaankin mitä sillä on asiaa. Well, you slipped through the fissure too, did you? You came for demon souls. Or to save this land and be remembered as a hero. Hunting for demons? Try one of the archstones. Now go. That is why you came, is it not? To this accursed Boletaria. You came for demon souls. Or to save this land and be remembered as a hero. Bah, it's all the same. You're just another prisoner of the Nexus. We're welcome here. As long as we keep slashing up demons. You came for... We're well. Joo, ilmeisesti tuolla sinisellä haamulla ei ole vielä mitään paljon tärkeämpää asiaa, mutta se on näköjään kokenut soturi täällä. Jutellaan sitten seuraavana tälle kaverille. I'm Stockpile Thomas. When the Scourge came, I didn't know what hit me. When I came to, I found myself here in this Nexus. My wife and daughter fell victim to the demons. But I would be worthless in battle. At the very least, I hope to lend my assistance to you brave slayers of demons. I would be happy to lighten your load and look after any excess baggage. When the Scourge came, I abandoned my wife and daughter and fled like a coward. When I came to, I was in this Nexus. I haven't dared venture outside these walls since. I wish I could do more, but I am ignorant of the world beyond these walls. A candle maiden cared for me during my first days here. She says very little, but has a kind heart. She's just the age my young daughter would have been. Poor girl, trapped here with her eyes occluded by wax. If only something could be done to help her. If only something could be done to... Joo, eli tässä on siis kaverina Hamstra ja Thomas, jolla on aika surullinen backstory, mitä hänen perheellensä sitten loppujen lopuksi tapahtui, mutta onneksi mies on sentään kunnossa ja hän on hyvin kätevä hahmo myöskin tässä pelissä, nimittäin hänen luonaan voidaan järjestää tavaroita. Ja tämä tarkoittaa siis sitä tuohon esinetaakkaan, että sitä kannattaa hyvin aktiivisesti käyttää. Ja esinetaakan säätämistä ja niin kuin inventorisi säätämistä sä voit myöskin käyttää silloin, kun sä olet Nexuksen ulkopuolella. Ja mä annan demonstraation siitä aivan kohta. Mutta mitä se niin tekee, niin mä nyt tässä muokkailen tätä tavaraluetteloa nyt heti ensimmäisenä. Mä en heittoveitsiä tule tarvitsemaan. Tai oikeastaan voisin ottaa vaikkapa pari, vaikka 5 heittoveistä. Katsotaan, minkälaista vahinkoa se sitten aiheuttaa loppujen lopuksi. Nämä demonisielut mä nyt heitän tuonne pois, koska mä en tuun käyttää näitä varmaan myöhemmin just sen takia, koska mä tuun varmaan tässä myös New Game Plusassa, jotka mä hyvin mahdollisesti tuun striimaamaan, niin sitten tekemään kaikki nuo pomotaistelun, näiden bossienkin nämä sielut sekä aseet aion varmasti luoda.
Ja mä nyt otan nämä sielut myöskin tästä käyttöön, koska nämä on siis rahanarvoista tavaraa, niin kuin juurikin tuossa sanoin. Ruohot mä annan olla, ja nämä malmitavarat, niin nämäkin voit laittaa tänne inventoriin, ja ne on aina niin kuin käytössä. Vaikka ne on säilytyslaatikossa, ja jos sä meet sepän luokse, niin ne edelleen näkyy siellä. Että jos esimerkiksi jos sulla tarvitaan vaikkapa 3 suuren kovan kiven sirpaletta, niin ne on koko ajan siellä. Niin sä pystyt silti päivittämään ne, vaikka se ei sun tavaraluettelossa olisikaan. Sielun aukiitti on tämmönen avainjuttu. Sielujen täyttämä kimaltava kivi, jonka väri vaihtuu lähellä olevien sielujen tyypin mukaan. Sormuksen on valmistunut taikaisin eitään tunnettu Geri, tietäjä Freikka, kaukonäköisen hyvä ystävä. Matkalaisten suosima helppokäyttöinen kevyt esine. Ja sitten meillä löytyy jo yksi ase tuolla, rituaalimiekka, mutta tuota me ei tulla käyttämään, koska se on myöskin ihan helvetin painava ase. Tuota kilpeä emme myöskään. Mä katson vaan nopeasti kaikki nämä läpi. Tuo rautakypäräkin voidaan heittää tuonne säilytyslaatikkoon ja meillä nyt inventori näyttää todella hyvältä. Eli tuosta esinetaakastakin, kun se on tuo 90 kiloa, ollaan saatu sitä taakkaa täyteen, niin näin ollen silloin sinä et enää pysty ottamaan mitään saatuja esineitä sinun inventoriisi, koska silloin se taakka on täynnä. Ja sitäkin pystyy päivittämään tässä pelin aikana teeseen. Ja tuosta kynttiläneidostakin vielä sen verran, joka siis meidät herätti täällä Nexuksesta, niin siitäkin kerron sitten myöhemmin lisää. No, minä olen kyllä sitä mieltä, Thomas, että minä voin suhun luottaa koko tähän loppuun. No samoin. Samoin myös sinulle. Onnea matkaan. Sitten seuraava NPC on meillä tässä. You new here. Are you here for my services? The name's Baldwin. I'm just an ordinary blacksmith. It's simple. Just bring me all the souls you can. In trade, I'll give you weapons. Or forge the ones you already have. With your souls, I can eke out a living. And with my weapons, you can go on living. Not a bad deal, eh? And if you haven't heard, there's another blacksmith at the entrance to Stonefang Mine. He's an eccentric old man, and knows his trade well. He's the only sane one left in a town of soul-starved men. If you do meet him, no, forget it. That stubborn old ne'er-do-well will just chase you off. There aren't enough smithing tools in this temple to handle all the work. Only certain ores can be used to forge weapons, but you'll just have to make do. And be thankful that I can do anything for you at all in this forsaken place. And be thankful that I can do anything. Eli tässä on meidän kaverina Seppä Baldwin. Ja hän on tämän Nexuksen tämmönen ykkösseppä, mutta kun hän mainitsi tuossa hänen dialogissaan, että on olemassa myös toinen seppä yhdessä näistä maailmoista, nimeltään Seppä Ed, niin hänen luonaan me voidaan sitten luoda niitä parempia aseita ja kehittää niitä. Että täällä oikeastaan itse asiassa, mitä me voidaan Seppä Baldwinin kanssa, niin me voidaan korjata varusteita todella halpaan hintaan totta kai. Me voidaan voimistaa näitä aseita. Mutta mä luulen, että Blacksmith, niin kuin Sepän Edin luona, me pystytään päivittämään niitä vielä entistäkin paremmin, mutta siitäkin sitten lisää myöhemmin. Ja sitten häneltäkin voidaan nostaa esineitä, kuten esimerkiksi näitä ruohotavaroita, mausteita, jotka sitten on tuohon taikaan liittyvää tämmöistä hiilaustavaraa. Sitten meillä on teroituskiveä, eli sä palautat sille sun aseesi kunnon takaisin maksille. Sitten sä voit ostaa aseita häneltä, kuten tikareita, lyhytmiekan ja tapparan, paskajoukkue. Ja sitten myöskin jousipyssyn nuolia ja vasamoita, ja vasamathan on sitten näitä crossbowin nuolia. Joten me ei tarvita tällä hetkellä yhtään mitään, tai oikeastaan voidaan me tietysti ostaa, koska me emme tule päivittämään tikariakaan miltei ollenkaan. Se damagekin nousee vaan tyyliin jollain 2 HP tasolla, eli ei mikään sen isompi päivitys kyllä ole kyseessäkään. Että ostetaan nytten esineiksi meille nuolia ihan niin kuin tuo 35 kappaletta, niistä tulee muutenkin meille hyötyä. You come back alive. I need your business. Totta kai.
Ja mulla on rahaa sulle kyllä antaakin sitten, että... Nyt älä vielä näille parille NPClle täällä. Oh my, how has this happened? Has God abandoned us for King Alant? Failing to show proper respect? Oh, Umbasa. Sinä sen sanoit, voi Umbasa. Kuningas Alant on vähän sekopää tällä hetkellä ja... Siinä oli oikeastaan, hän oli ainut NPC nyt toistaiseksi ja sitten se kynttiläneito, niin sitäkään ei nyt toistaiseksi näy missään. Joten, mitä me nyt lähdetään seuraavana tekemään, niin mennään ensimmäiseen maailman koskettamalla Kosketa Ahneen kuninkaan arkkikiveä. Ja me mennään siis Boletarian palatsiin ja mitä se sitten meille selittääkään tuosta porteista, niin suuri kivillinä keskellä pohjoista Boletarian kuningaskuntaa. Nälkäiset sotilaat, joiden sielun demonit ovat varastaneet, hyökkäilevät tunkeutujien kimppuun ja lähistöllä pesii kauheita lohikäärmeitä. Ja näitä lohikäärmeitä on kaksi. Väriltään punainen että sininen. Ja heti kun me teleportataan tänne Boletarian portelle, jossa jo paniikki ja kauhu syöksyy yhteiskuntaa, niin toinenkin ongelma tulee täältä. No niin. Tulleeksi Boletarian portteille. Olihan se kaunis lohikäärme. Lohikäärmet ovat omasta mielestä kauniita. Kauniita eläimiä. Ja etenkin lohikäärme Smaug. Hobbit-elokuvasta on yksi mun lemppareitani. Vanhan kuin ruoho. Tämä on sitten se kolmas variantti ruoho-itemi tässä pelissä. Me ei nyt niitä tulla tarvitsemaan, niin voidaan ottaa pois tuolta inventorista. Koska viholliset tällä alueella eivät ole mitään sen ikävimpiä. Ja sieltä tulee jo ensimmäisenä tätä roskasakkia. Siitä noin. Ja täällä vasemmalla meillä on siis portti, joka ei vielä aukea, koska se vaikuttaa tähän. Maailman tendenssiin, niin tästäkin tulee myöhemmin todella paljon kontenttia, että mitä se sitten tekee. Otetaan siitä vähän ruohoa. Tämä maailma on siitä hyvä, että täältä sä saat todellakin täytettyä sun ruohokapasiteetin aika äkkiä. Ja nyt en tarkoita mistään weed-ruohosta, että sä pääset polttaa ruohoa, mutta että se on ihan terveyttä varten. Ja nämä veriläntithän siis, mitä ne tässä on, niin ne näyttää sen, että miten joku toinen pelaaja on kuollut sitten tässä maailmassa. Ja minä kyllä ihmettelen niitä pelaajia, jotka ovat kuolleet jo. Oho, perhana. Että ketkä ovat kuolleet jo näin aikaisessa vaiheessa tällaisille köriläille. Sinne selän taakse ja backstabia vaan tikarilla. Tuntuu varmaan kivalle. Ja tämän puuaidan takana on sitten tämmönen liekkimiekalla varustettu roskakasa. Niin kannattaa välttää tuota tulimiekkaa. Ja nyt me saatiin männynpihkaa. Ja mitä männynpihka siis on, niin se lumoaa oikean käden aseen liekillä. Ja sitä ei voi käyttää puisiin aseisiin ja omasta mielestä myöskään ei niihin aseisiin, missä on myöskin taika-ominaisuutta. Eli tavallaan tämä tikari voidaan varustaa myöskin liekillä. Kas vai. Ja sit saatiin tulipommia. Tästä tulipommista on muuten hyötyä sitten myöhemmin. Ja niin, sieltä crossbow-vihollinen näyttää tyyjä. Nyt tehdään noille semmonen helppo kikka. Tulkee vaan. Ottakee siitä. Typerykset.
Tuo on aina hauskaa katsoa, miten nuo NPC:t tuota, niin juoksee aina näitä ansoja kohti ja sitten ne ei tajua, että ne putoaa kuolemassa. Ja tuonne ei kannata pudota, vaikka noi näyttäisikin todella kiehtovilta noi pikkusielut, mutta ne ei siis ole yhtään mitään. Sä vaan putoisit vaan oman kuolemaasi. Noin. Siellä meitä yllätti kulman takana jo yksi tällainen kaveri ja sitten sieltä tulee toinenkin. Saatiin Kalmon kilpi ja mehän emme sitä kilpää tule käyttämään, koska se on aivan käyttöhyödyntä, niin kuin ne nämä viholliset käyttävät jotenkin sitä. Mä näytän vielä nopeasti, että missä se on täällä. Tuossa ja se on siis tosi hyödytön kilpi, joten kuten Descriptionikin sanoi, että tätä romunpalaisista kyhättyä tekelettä voi hädin tuskin edes kutsua kilveksi. Samaa mietin minäkin. Ja aina kannattaa tehdä barrel roovit, jotta te löydätte kaikki mahdolliset esineet, koska te ette menetä siinä oikeastaan mitään ja esineiden löytäminen on aina kivaa. No, tää on hiiritarja varustettu tulipommilla. Joo, näitten kannattaa olla varovainen. Mutta kun meikäläinen on varas, niin olen ketterä ja parempi kuin te. Hitto tämän kurkun kanssa, perkele. Sori kielenkäyttöni. Käydään täältäkin hakemassa kaikki nämä itemit. Saatiin taas sieluitemia. Joku siellä heittelee tulipommeja. Ilmeisesti jokin ritaari. Sitten me saatiin uusi ase, panssarinpuhkoja. Ja se on semmonen lävistävä miekka. Ja siinä fyysinen hyökkäys on 70. Oikeastaan voisin itse asiassa nyt kertoa vähän tästä asedescriptionista vähän enemmän, elikkä mitäs nyt oikein selitän? Elikkä fyysinen hyökkäys on se perusfyysinen hyökkäys, mitä se ylipäätään se pystyy antamaan viholliselle niin kuin hyökkäyksessä, ja sitten tuo bonus on sitten sitä bonusvahinkoa, mitä se pystyy vielä lisäämään. Ja aseista tekee mun mielestä vielä entuudestaan paremman sen, kun niissä, jos on tuota taika-ominaisuutta tai tuli-ominaisuutta, niin se tekee silloin aseista paljon tappavamman. Ja no muut vaikutukset, niin tuo veriläntti on siis bleed, eli verenvuoto, joka tarkoittaa siis silloin sitä, että kun sä teet tarpeeksi riittävän paljon damagea viholliseen, niin se niin kuin rupeaa menettämään automaattisesti itse healthia, eli se on niin verenvuotoa. Se voi vaikuttaa, niin kuin, voi olla myrkkyominaisuutta, voi olla sitten, mä muistan tuota tautia enää, mikä se oli, joku infection se oli, ja kaikenlaista muutakin. Ja sitten ominaisbonukset on tuossa toi, että oikeastaan tuo ominaisuuden vaatimukset on paljon tärkeämpi, eli tätä asetta voi siis käyttää silloin, kun meillä on 6 strengthi ja 0 dexterity, eli ketteryys. Ja meillähän siis statsissa näyttää tällä hetkellä siltä, että meillä on voima on 9 ja ketteryys 14, eli tätä asetta voi jo ihan automaattisesti käyttää, ei ole mitään vaatimuksia. Ja ominaisuusbonukset ovat E:tä ja D:tä. Jos ne olisi A:ssa, niin silloinhan tämä ase olisi oikein tappokone, mutta näillä nämä ominaisuudet tekee tästä aseesta vähän vitsin, niin kuin tästä tikaristakin, mutta meillä kun ei ole muita aseita tällä hetkellä käyttää, niin on pakko mennä sitten näillä. Sama homma sitten tässä lyhytjoudessa, niin ominaisuuden vaatimushan siis tällä hetkellä on se, että meillä pitäisi olla 12 strengthia, jolloin tätä oikeasti pystyy käyttämään, koska ja että tuo fyysinen hyökkäys tulisi niin kuin tavallaan voimaan. En silleen niinkään niin osaa selittää niin asiantuntevaisesti vielä, koska olen vielä itsekin aika tulokas tässä pelissä, mutta että toi voima pitäisi saada 12, niin silloin myöskin toi bonus on kanssa hyvää. En ihan tarkkaan tiedä. Jos jotenkin pystytte selittämään sitä, niin arvostaisin todella paljon. Dexterity ainakin meillä on jo vaadittu, mutta tämä lyhyt jousi, sitä pystyy edelleen silti kumminkin käyttämään. Aivan. Jatketaan eteenpäin. Ja siellä se on se tulipommia heittelevä ritari ja tehdään susta hakkelusta näin äkkiä, niin et ole siinä edessä. Se oli helppo pala. Sitten täältä tulee tämmönen toinen liekkimiekalla varustettu roskapaska. Kiitos kun käännyt selkäsi minulle. Saatiin lisää männyn pihkaa. Ja hoidetaan sutkin tällä lailla.
Kas noin. Ja saatiin sotilan kilpi, joka meillä on jo käytössä, eli yksi ylimääräinen tavarahan se sieltä sitten tuli. Nyt käytetään helttiä, koska kuten näettiin, joku yllättää meidät tulipommilla, juostaan äkkiä tämän portaiden ohi ja voidaan juosta ja panee ittenkin ohi, perkele! Nyt me voidaan tappaa nämä näin. Siitä sinut hoidettiin ja... Kas noin. Ja voidaan jatkaa matkaa eteenpäin. Putoa kuolemaasi, niin kuin Scar sanoi Mufasalle konsanaan, mutta me ei oltu nyt siis pitämässä tuosta kätyristä kiinni, mutta katsokaa näitä maisemia, me olemme jo näin pitkällä ja on muuten hienon näköiset. Ja sieltä tulee taas tämmönen tulipommiritari, luuletko olevasi prinssi Uljas, epäilen. Siinä heti seinän takana on kyykkimässä toinen tämmönen ritari. Tehän se nyt jotain, aiku, sä heität tulipommia. Ui. Näittenkään kannattaa olla varovainen. No. Tämäkin kelpaa. Ja käydään täältä tämä itemi ottamassa. Ja meitä kiinnostaa myös ottaa toi tavara tuolta. Mutta mä näytän, miten me se saadaan. Okei, lisää ruohoa. Ja... Kuten näette, niin jos me käveltäisiin näitä portaita nyt ylös, niin siellä olisi ritari tuommoisen lohkareen kiven kanssa valmiina tekemässä väijytyksen meille, mutta mehän emme siihen aio jäädä loukkuun, niin tehdään tällä lailla jostain näin nopeasti portaita ylös ja ei muuta kuin näin. Se avaa meille sitten reitin saada täältä tämä tavara ja saatiin bastardimiekka, eli paskiaismiekka. Ja... Nyt näette ton huutomerkin, niin se kasvattaa aika huomattavasti meidän tätä item burdenia, eli varustetaakkaa. Tää on painava asekäyttö, eli 5 kiloa. Eli tää on siis on kahden käden miekka. Niin kuin tässä näette, niin suurien miekkojen kaltainen, suuri, raskas ja monikäyttäinen miekko, jota on yleensä käytettävä kahdella kädellä. Pään yläpuolelta heilautettu isku vähentää vastustajan kuntoja ja murtaa helposti hänen suojauksensa. Tää on siis tosi niin kuin tälleen alkuunsa hyvä miekka, mutta... Sen vaatimukset on se, että se on 18 strengthiä, eli tätä ei kannata vielä käyttää. Ja me emme tule tässä läpipelussa todennäköisesti koskemaan tähän miekkaan missäkään vaiheessa, niin se on meille vaan ihan turha itemi. Mutta aina kun me ruvetaan backtrackkaamme, niin me koitan juosta aina sitten sinne, mihinkä me jäätiin. Ja sieltä meitä odottaa jo taas yksi ritaari. Oi. Ui, saatana. Nyt voidaan käyttää taas vain tuota helttiä. Me emme mene vielä tuonne. Oi, hyvin tähdätty. Niin käydään tappamassa tämä sinisilmäinen ritaari. Selkää kääntäisitkö, kiitos. Tehdään sinusta nopeasti näin hakkelusta. Saatiin lisää ruohoitemia ja nyt käydään täällä. Täällä on tämmönen salainen polku, josta saadaan sitten yksi uusi ase. Älkää huoliko, saatte hyvin vähän vaan damagea. Ja me saadaan puuvasama ja kevyt varsijousi. Tai vasamia saadaan 16 nuolta ja sitten saadaan tämmönen varsijousi. Ja täällä oli tämä meidän tulipommiritarimme. Ja miksi sä edelleen huudat? Putoa vielä uudelleen kuolemaasi. Mutta siis käydään nopeasti tuolla paikassa, minnekä meidän oli tarkoitus mennä. Eli emme vielä mene tänne meidän selän taakse olevalle polulle, koska siellä on myöskin aika semmoinen haastava vihollinen, joka kannattaa oikeasti mun mielestä jo hoidella. Ja näin aikaisessa vaiheessa peliä. Kerron siitä sitten kohta lisää. Lisää tulipommia. Nyt mennään näitä portaita varovasti alas, ettemme sitten satuta itseämme tai pudota kuolemaamme. Varokaa näitä tynnöitä, nämä on muuten tuli herkkiä, kuten näette, niin nämä kätyrit ovat roskasakkia, koska näillä ei ole minkäänlaista AÖtä. Olitpa sinäkin pikkukaveri. Lyödään nämä vaijerit tästä alas.
koska me saadaan nyt tän tärkeä itemi myös. Sieltä se tulee uudelleen. Ja noin, matka jatkuu Kung Fu Pandan arkkiviolosia päin, eli portaita. Hui saakeli! Joo, ehdottomasti kannattaa varoa näitä tulimiekkoja. Nää vaan kyllä tykkää hypätä tonne alas. Noin, heltti äkkiä ylös, ettei vaan kuolla näille. Au! Ja näin me saadaan täältä vipuja ensimmäinen shortcutti. Tästä nimittäin hyötyä, sillä me ollaan nyt täällä taas täällä alkupaikassa. Ja nyt saadaan ensimmäinen sieluitemi. Eli sielusidesurmus. Vai oliko se sieluside? Sanotko vielä? Joo, sielunsidesormus. Eli pienentää kestopisteiden vähennystä sielutilassa. Ja tämä on itemi, mitä me tullaan käyttämään hyvinkin paljon tässä koko läpipelun aikana. Sillä nimittäin, ootas, mä näytän vielä äkkiä teille. Noin, kuten näette nyt tuon health barin tuolla hudissa. Tuo punainen on siis meidän heltti, sininen on taika ja vihreä on meidän stamina. Niin meidän punainen on nyt rajattu tässä haamutilassa puoleen, niin tuohon 50 pojoon. Mutta nyt kun me otetaan tämän sormus käyttöön, niin katsokaa mitä tapahtuu. Se menee 75%, eli tämä on hyvin tärkeä itemi minun mielestä. Sitten me saadaan maustetta ja vähän vaateitemejä ja sitten saadaan jadehiuskoriste. Ja tuo jadehiuskoriste on muuten sitten tärkeä itemi ja se tulee sitten käyttöön tuolle hamstara ja Thomasille aivan kohta. Ja nyt lähdetään sitten takaisin kiipeä ylöspäin näitä portaita. Nyt juurikin päinvastoin, mistä Kung Fu Pandakaan ei ikinä tykännyt. Noin, ja nyt ollaan taas täällä. Laitetaan heltit vaan ylöspäin. Ja nyt voidaan käyttää taas meidän bovia, kun tuolla nyt toi crossbovin jätkä on rohtamassa. Ja se antaa kivasti jo vahinkoa. Ja sitten vaan uusi. Uusi nuoli hänen sydämeensä. Siellä sitten odottaisi kaksi ritaria myös kanssa, mutta aion tämänkin tehdä nopealla mahdollisella tavalla, ettei tässä vaan käy mitenkään huonosti. Tämä ritaria ei ihmettele, mikä helvetti sitä ampuu, ja sun takaraivossa on toi nuoli. Miten sä oot vielä elossa? Sitä minäkin ihmettele. Näin. Kaaduhan siitä. Ai että kun hyvää kahvia. No niin. Ja minkä takia me tullaan siis tänne jo näin aikaisessa vaiheessa on, kuten näette tuolla horisontissa, siellä on punasilmäinen ritari. Ja sillä on tommonen seiväs ja vähän tehokkaampi kilpi kuin mitä niillä sinisilmäisillä ritareilla on. Ja tämä kannattaa tappaa jo nytten, koska te saatte siltä hyvän määrän sieluja ja ruohoitemejä. Ja mä näytän teille juurikin tässä nyt tämän demonstraation, mitenkä tämä minibossiksikin, jota tätä voitaisiin sanoa tässä aikaisessa vaiheessa, niin miten toi kannattaa sitten päihittää. Meillä siis ei ole muita aseita tällä hetkellä tätä vastaan, kun vaan mennään tällä tikarilla. Meillä on ruohoitemejä, joten mä uskon, että me kyllä tullaan päihittää tämä. Joten seuratkaa tässä perässä, miten tämä kannattaa hoitaa. Ihan ensimmäisenä laittakaa teidän kilvenne jo näin pystyasentoon, koska se tulee teitä voimalla vastaan ja tekee tuota kilpihyökkäystä ja sitten myöskin samalla tulee tuon seipään kanssa. Noin, oot pitää vähän keskittyä tässä. Näin, kuten näette, sen selän taakse kun meet ja autette backstabin, niin se antaa todella kivan määrän damagea. Antaa sen tehdä tuo isku. Ja nyt vaan sitten, nyt se tekee ton kilpi-iskun, niin backstabia vaan. Ehdottomasti kannattaa hyödyntää se tilaisuus, kun se käyttää ton kilpi-iskunsa, niin silloin kiertäkää sen selän taakse. Oho, nyt oltiin liian hitaita. Noni, tee jotain. Elä hiilaa, perkele! Et jotkut näistä vihollisista pystyy myöskin hiilaamaan itseänsä, niin kannattaa olla tosi nopea.
että miten te haluatte sitten tässä, kuinka nopeasti haluatte tappaa tämän vihollisen. Noin, se on keskeytetty. Nyt se tulee taas meitä vastaan. Oi! Jes, saatiin me se tapettua. Kävipä lähellä, ja siltä me saadaan täysi kuin ruohoa ja 2000 sielua. Elikkä hyvin arvokas investointihan se tämä oli. Ja nyt laitetaan vaan heltit ylös. Ja nyt voidaan käyttää kuun sirpin ruohoa. Nice. Hyvä te. Ja nyt mennään sitten sinne Usvaportille. Tänne näin, ja täältä päästään jatkamaan sitten matkaamme eteenpäin. Täällä me kohtaamme sitten hyvän, todella tärkeän NPC:nkin aivan kohta. En mene vielä tuonne, siellä se ritari meitä odottaa, mutta odottakoot vielä kaikessa rauhassa, ja käytetään spovia tuohon ritariin tuolla. No perhana, laske se kilpi. Kiitos. Sielläkin meitä vaani jo yksi tommonen seivesritari, niin juokse vaan päin. Teet minun työstäni helpompaa. Nice. Lisää tulipommeja ja lisää ruohoa. On se herkullista. Täällä meitä odottaa sitten myöskin yksi NPC, joka on meidän kauppias. Täällä Boletariassa ei se koko maailmassa ole. Good day to you. Care to look over my wares? Mostly stolen, but who's telling me? Brave knight or lowly fodder? The demons snatched their souls regardless of their station, plummeting them all into madness. And those who dare cling to their humanity were hunted down. It is the end of Great Boletaria as we know it. But hell, at least the demons don't send us to our deaths in battle. There's this skinny fellow, clad in the most lavish armor, who's always mumbling about some mission. He's another one who's managed to stay sane, like yourself. Probably some pampered little lordling by the looks of his attire. I'd give an arm just for the buttons off his shirt. It is the end of it, hell. No, elikkä tässä meidän Boletarian kauppias Kalmo, jolta myöskin voi ostaa perinteiseen tapaan erilaisia tavaroita, kuten esimerkiksi sotilaan lootusta, joka tyrehdyttää verenvuodon. Elikkä tässähän pelissä pelaajana sä tuut saamaan myöskin muunlaistakin damagea kuin pelkästään iskuvahinkoa, kuten esimerkiksi sitä verenvuotoa, mitä mekin aiheutetaan muille vihollisille. Se on vähän niin kuin win-win. Sitten siltäkin saapi lisää aseita, kutenpa pitkämiekan ja nuijaa ja lyhyen keivän ja sitten myöskin varsijousia ja sitten näitä kilpi-itemejä. Ja mä nyt mietin tässä, että pitäisiköhän meidän nyt ostaa pitkämiekka. Sillä nimittäin me ei tällä tikarilla tulla kyllä pitkään pötkimään. Sillä nimittäin me halutaan myöskin joku parempikin ase. Sen fyysinen hyökkäys on 80-48, eli se ei nyt ole mikään vakuuttava ase, ja se on 10 strength vaatimus. Niin mä katon nopeesti. Oh, hey. Take your time. I'm not going anywhere. No hyvä juttu, että olet menossa mihinkään, mutta mä katon nopeesti vertaavan tässä. Tässä on strength on 65. Se antaa meille tietysti bonusta. Mutta mä katon, right. Mä katon nopeesti, mikä tossa pitkämiekassa on. Se on 80. Tää on, ei, no perkele. Tää on vaikeeta aina kahtoa. No tässä on 65, mutta me voidaan ostaa tuo ja ottaa käyttöön. Ei mitään, ole hyvä. Noin. Et ole tarpeeksi vahva käyttäksesi tätä yhdellä kädellä. Voit kuitenkin käyttää sitä tehokkaasti, jos käytät sitä molemmilla käsillä. Elikkä juurikin kun meidän ominaisuuden vaatimus on 10 ja meidän strength on vaan 9, niin me voidaan kumminkin tätä käyttää juurikin tällä kahdella kädellä.
Eli ei mitään isompaa ongelmaa. Kumminkin me voidaan testata tätä, että miltä tämä näyttää sitten tuossa lähitaistelussa. Eli aina on hyvä kokeilla. Se on tervetullutta, varsinkin Demon's Soulsissa. Sieltä tulee tapparalla varustettuja ritareita, ja nyt päästään kokeilemaan tätä asetta. Oi, oi, oi. Joo, eiköhän tuolla aseella voida jatkaa eteenpäin. Me saatiin kaulakirves, joka on myös tuommoinen uusi ase, ja mä luulen, että tätä me ei kyllä tulla käyttämään, koska 8-20 on strengthiä, että tätä voisi käyttää, joten ei jatkoon toistaiseksi, mutta tälläkin aseella mun tietäkseni pystyy luomaan sitten niitä bossiaseita. Mutta hoidetaan toi crossbowi Daryl Dixon wannabe tuolta yllältä. Miksei osunut, perkele! Noin. Siellä, niin siellä on toinen tommonen crossbowi kaveri. Hoidetaan sutkin pois. Näin. Niin kato, tämän pärrin ansaittama vaikutus ei te tappaa vielä yhdestä tätä. Jaa, tää on siis yhdellä kädellä ihan naurettavan heikko ase, joten pysytään siinä kahdella käden hyökkäyksessä. Mä luulen, että me pärjätään noita roskavihollisia ihan hyvin tälläkin taktiikalla. Tulkee pojat vaan. No. Noi. No backstab tekee ainakin hattelusta sulle, varsinkin kahdella kädellä. Täytyy kyllä itse vielä tutustua vähän tarkemmin tuohon kahden käden taktiikkaan ja sitten tähän yhden käden taktiikkaan, että vaikuttaako se sitten tässä esimerkiksi ominaisuuksissa, kuten esimerkiksi tuossa hyökkäysvoimassa, että meidän oikean käden ase 1, eli tämän pitkän miekan damage on 86 ja sitten oikean käden ase 2 on sitten tuo jousipyssy, niin se on sitten 107, eli se antaa enemmän sitten damage, ja semmoisessa kädessä on sitten kaikki kilvet ja semmoiset taikajutut, mistä mä sitten kerron myös myöhemmin lisää. Niin vaikuttaako se sitten niin kuin näihinkin kanssa, koska kun tässä on tämä 80+6 ja sitten tässä on 65+6, että se on nyt se bonus, minkä se antaa. Mutta tässä, kuten näette, niin se on 80+6, niin nyt se antaa meille sen damagen määrän, niin se on 86. Ja sitten tässä se todennäköisesti on 65+6, niin sehän on 71. Jos me otetaan tuo käyttöön, niin silloin se on 69. Kuten niin kuin 65+5 on, niin kuin se on 70, niin se on silti 69. Mutta käytetään kumminkin edelleen tätä pitkää miekkaa. Tullaan sitä tarvitsemaan tässä pomotaistuisikin aivan kohta. Ja katsokas, mitä meillä täällä on. Meillä on täällä kivasti näitä niin kuin bad guysia. Niin tullaan käyttämään nyt tulipommia, jotta me vältetään noita tynnyreitä. Koska ne tulee aiheuttamaan ihan kivasti myöskin polttovahinkoa, kuten näette. Että ei mennä sinne lähelle. Okei, se ei tehnyt sitten mitään tuolle asialle. No kokeillaanko Bovilla tappaa ainakin pari noista. Noin. Mennään vaan tuonne alas. Pakit. Ui! Noin. Sitten siitä sinä lähet. Nyt saatiin lisää malmia. Ja sitten ruohoa, niin voidaan oikeastaan käyttää ruohoitemit ennen kuin jatketaan edes ylipäätänsä eteenpäin, koska emme me halua kuolla. No emme tietenkään halua. Sitten tullaan tänne tälle aukiolle ja täällä meitä odottaa tuota crossbowin jäbää ja sitten siellä onkin toi toinen Daryl Dixon wannabe sitten kiusaamassa meitä ja saatiin toinen tuntemattoman sankarin sieluitemi.
Ja noista sieluitemistä vielä sen verran, että no sieluitemit on siis, mitä harvinaisia ne on, niin sitä arvokkaampia ne on. Siis niin kuin, kuten näette sen efektin, että mitenkä hyviä ne on. Mutta katsotaan Ai niin, täällä on bastardimiekka. Joo, ei kun, oliks tää just Claymore, mikä tällä sinisilmäisen ritarilla, niin ei olla sen lähellä. Nice. Olisin halunnut backstabia koittaa tuohon, mutta tääkin on hyvä keino. Tuotte ovien takana muuten kaksi ritaria, niin kannattaa olla varovainen. Nyt saatiin sapeli. Sieltä ne tulee. Tulkee vaan. Nice. Sitten tulee tappara poika. Ja sinäkin olet virasta poissa. Katsotaan, mitä se sapeli teki. Tehtiinkö me nyt turha ostos? Pitkä miekka, tässä on kuten näet, niin muut vaikutukset on nytten 120 bleed. Niin, ja se antaa meille bonusta, ja meillä on vaatimukset on täytettynä. Et meillä on strengthia, meillä on dexia. Joten otetaan tämän käyttöön. Me tehtiin vähän turha investointi ton pitkän miekan kanssa, mutta virheet on sallittuja, ja niistä tullaan kyllä oppimaan. Niin mennään tällä sapelilla, koska tää antaa meille bleedi damagea. Ja heitetään tää tulipommi noihin poikiin tuolla. Toi ritari pyytää meiltä nyt tän apua, niin mehän tullaan totta kai sinut pelastamaan näiltä boysseilta tässä ajan myötä. Noi! Ja tämä pärry tekee sitten sen todellakin hakkelusta tästä kaverista. Hei, lyö tätä tynnyriä. Noi, ole hyvä. Ja se tekee paljon nopeampaa vahinkoa kanssa näin. Oo, terve! My thanks for your brave rescue. I am Ostrava of Boletaria. Accept this as a token of my gratitude. Ja se kauppias, joka mainitsi tuosta äskeisestä ritarista, se on juurikin toi. Eli Ostrava Boletarialainen. Ja muistaakseni se on tämän kuningas Allantin poika. Mä en ihan tarkkaan muista vielä, mutta se antoi meille tommosen teleskoopin, jota me voidaan käyttää siis siihen, että me voidaan katsoa niin kuin ympärillemme. Se on niin kuin tavallaan kiikari, kaukoputki, ja se on tosi kaunis. Mutta tämäkin voidaan heittää hamstareja Thomasille aivan kohta sinne säilytyslaatikkoon. Ja toi on myös tärkeä NPC varsinkin tässä maailmassa, sillä me tullaan näkemään hänetkin aivan, ei nyt aivan pian, mutta siis myöhemmin tämän pelin aikana. Siitä taas yksi tapparapoika alta poikkeen, ja nyt käydään nopeasti tuolla aukiolla, missä se Ostrava odotteli hädissään pelastajansa. Niin käydään hakemassa sieltä eräs tärkeä esine, joka on myöskin hyvin tärkeä tässä läpipelussa, mitä me tullaan myöskin käyttämään, ja mitä minä suosittelen teidänkin käyttää. Noin, niin siisti parkour-hyppy. Ja me saadaan toinen sormus, nimittäin varkaan sormus. Me tullaan käyttämään se tähän onnen sormukseen, koska me emme enää tätä tulla tarvitsemaan. Ja varkaan sormushan siis, kuten teksti antaakin teille jo viestin, eli vihollisten on vaikeampi havaita sitä sormuksen käyttäjää. Tämä on todella kätevä sormus, nimittäin pahimmassa pinteessä, jos te lähdette juoksemaan karkuun joltain vaikealta viholliselta, niin se ei välttämättä enää teitä tule huomaamaan. Ja se on myös todella, todella kätevä eräästä pomotaisteluakin vastaan, josta sitten, joka tulee ajan myötä teillekin vastaan tässä. Varkaan sormus ja sitten otetaan toi sielusiden sormus. Näin meillä on kaikki kunnossa. Ja taas teemme tämmöisen perinteisen backtrackkäämisen sinne, mihin me jäätiin. Ja Ostrava vaan kävelee täällä sitten ihan omaa hölmöyttään, sanoisinko. Tässä muuten odotellessa voisi kysyä teille, että mitäs teille kaikille kuuluu, että oliko kesää hyvää ja miten olette valmistautuneet tähän syksyn, onko teillä koulua mitenkä ja
tällä lailla, että ootteko lähteneet valmistautuneet todellakin hyvin tähän uuteen lukuvuoteen ja kaikkeen ihmeelliseen asiaan. Tuollahan meitä odottaa taas tuommoinen sinisilmäinen ritari ja silläkin on tuommoinen pitkä miekka ilmeisesti. Oi! Mutta backstack pitkee sille todellakin hyvää jälkeä. Voisitko sä sen kilven heipata nyt pois? Aini se hiilaa myös. Mä luulen, että... Kuten näet, niin tossa äsken hyvin nopealla vilauksella kun näette, niin health oli ensin 122 ja sitten se putosi 120. Se on sitä bleedin vaikutusta. Niin tää sapeli on nytten meidän semmonen go-to-ase toistaiseksi. Mennään Usvan kautta seuraavalle checkpointille. Ja tässä pelissä ei ole siis checkpointteja, että ainut checkpointti mikä on, niin se on se arkkikivi, jossa kuolet, niin sä aloitat sitten suoraan sieltä. Elikkä aika semmonen petollinen rangaistus, mutta lukekaas tää viesti, tämän aika lävistys. Nää viestis on siis todella typerästi kirjoitettu tällä suomitekstillä tässä pelissä. Mutta lyödään tätä puuaitaa tästä, niin kattokaa mitä se paljastaa. Meillä siis on tuolla noita vihollisia, ja me ei haluta mennä tuonne, koska se voi olla varma kuolema, mutta lyödäänpäs tämä auki. Mitä me voidaan käyttää karmaa, mitä se yksi ritari koitti meille tehdä yhdessä vaiheessa, ja siellä kaikki muuttuu pannukakuks, perkele. Ja näin jatketaan matkaa. Saatiin sotilaan lootusta, juurikin sitä verenvuotoa tyheydettäksemme. Ja nyt näitten kulman takaa tulee sitten kaksi vihollista, niin olkaa valmiina. Nämä ehkä näistä ritaarivihollisista, nämä on ne kaikkein ärsyttävimmät noitten seipäidensä kanssa. Tai keihäidensä kanssa tietysti. Me mennään aivan kohta tuonne, mutta me käydään täällä vasemmalla. Nimittäin mä haluan näyttää teille jotain. Noin. Eikö olekin kauniita lohikärmeitä ja vieläpä ihan kauniilla väreilläkin, punainen että sininen. Ja tuolla on noita sieluitemejä, ne ei valmiina olla kerättävänä, mutta me emme ole tuonne menossa, sillä se tarkoittaisi automaattista kuolemaa. Niin me tullaan tekemään nopea runi tuonne vasemmalle, tuonne solan luokse. Käyttäen seinää, että olemme sitten turvassa tuolta tulta syöksiviltä lohikärmeiltä. Ja tässä pelin edetessä, varsinkin täällä maailmassa, kun olemme tappaneet tarpeeksi paljon näitä bosseja, ja sitten kun me tapaamme tuon punaisen lohikärmen jossakin kohtaa, niin näin ollen tuo sininen lohikärme katoaa tältä alueelta, ja me voidaan silloin tulla keräämään nämä sieluitemit, joten ne eivät tuosta lähde mihinkään, niin olkaa kärsivällisiä, te tulette kyllä ne saamaan, ja ne on hyviä itemejä. Mutta nyt juostaan tuonne solan luokse. Täällä nimittäin meitä odottaa kaksi itemiä. Ja mitä ne siis ovatkaan, on arkkikiven sirpale ja täysikuun ruohoa. Ja mitäs tällä arkkikiven sirpalella voi sitten tehdä? Niin sillä sä pystyt palaamaan neksukseen, kun sä käytät sen. Ja sulla kaikki sielutkin tulee sun mukana. Elikkä esimerkiksi jos sä et ole valmistautunut johonkin pomotaisteluun tarpeeksi hyvin, niin käytä äkkiä tämä, niin sä selviät säikähdykseltä. Nyt mennään takaisin sitten sinne, minne meidän kuului mennä. Me tullaan palaamaan tänne aivan myöhemmin. Noin. Ja katsokes mitä tällä sillalla on. Täälläkin olisi näitä kivasti näitä ritaareita, mutta me emme tule kyllä ylittämään tätä siltaa. Näin vaan. Hoidetaan ensin tällä bovilla nämä kaikki ritarit, mitä me nyt saadaan tältä hoidettua. Ja sit liikutaan vähän eteenpäin tätä siltaa. Noin.
Jes. Ja nytten liikutaan vähän sen eteenpäin, sillä tuolla olisi lisää noita ritareita meitä odottamassa. Ja sieltä se meidän punasuomuinen kaveri olisi lentämässä juurikin tälle sillalle, kuten te näette. Ja te ette halua tällä sillalla olla juuri silloin, kun se tekee sitten hyökkäyksen lähtää juoksuun nyt. Noin, kiitoksia kaveri, vai se voi oikein sinua kaveriksi edes kutsuakaan. Niin nyt odotellaan vain, että toi lohikäärme lähtee tuosta sitten pois. Mä annan tälle lohikäärmelle nimeksi myös Smile. Sillä sen kohtalo tulee olemaan samanlainen, mikä siinä elokuvassa oli Hobbit ja viiden armeijan taistelu. Noin, hän palasi sitten omaan pesäänsä, niin me voidaan nyt ylittää tämän siltä kaikessa rauhassa. Ja me ehditään ottaa nuo kaksi sieluitemia, koska nuo kaksi vihollista on vaan tommosia crossbow-tyyppejä. Oi! Otetaan nämä ruohuitemit tästä ja... Voidaan sinut tästä alta pois. Noin. Nyt äkkiä tänne, ettei me sitten itsekään kärvennytä kuoliaksi. Sieltä lisää sieluitemejä. Ja täälläkin olisi toinen vipu. Ja tämäkin on niin sanottu short. Nyt aukeaa se meitä kiinnostava portti tuonne sisälle linnaan. Ja mistä helvetistä toi seiväs sitten tuli, tai keihäs, niin se nähdään aivan kohta. Ne on keihäitä, ei seipäitä. Mun pitää muistaa toi. Katsotaan tänne vasemmalle, sillä täällä meitä odottaa kaveri. Sitten meitä odottaa toinen kaveri. Au. Käydään täällä vielä kokemassa toi meidän itemi, eli lisää männynpihkaa. Meillä sitä on kyllä tosi kiitettävä väärä nyt tähän tulevaan koitokseen. Au! Ai, saan! Okei, tulkee vaan. Tulkee. Tätä mä juuri tarkoitin näistä. Okei. Heittäkää nyt omianne sitten niillä tulipommeilla. Ai saatana, ai. Nää on kyllä rasittavia vihollisia. Noin, nyt sä kuolet. Jes. Hyvin koulutettuja vihollisia. Sano minun sanoneeni. Ja näin mennään sitten tänne tuota alas. Jep. Ootas hetkinen. Katson tässä vaan näkkiä yhden jutun. Noin. Täällä on taas tämmösiä niinku liekkimiekalla varustettuja sankareita. Sitten on tommosia, voiko noita sanoa jopa paskakasoissi? Nää on hofliittejä, vaikka ne näyttääkin aika kuvottavilta otuksilta, mutta tuota, niiden ainut ase on vaan tommonen keihäs. Ja se ei tee mitään isompaa harvin, niinku isompaa damagea. Käydään täältä tämä itemi ottamassa lisää sieluja. Ja mennään ton selän taakse. Noin. Sieltä sitten löytyy taas yksi tommonen hofliitti ja mennään tänne taakse ja pistelään tää kivasti selkään. Tai onkohan tuolla edes pitää selkää, että... Ja sitten lisää ruohoa. Ja näin. Taas vipu aukotessa saadaan tämä oikea shortcut nyt auki. Ja minä olen voittamaton juurikin näin. No niin. Me ollaan taas täällä alkupisteessä, meillä on hyvä määrä sieluja. Ja tämän portin takana meitä odottaa sitten pelin virallinen
ensimmäinen pomotaistelu, joka meidän pitää siis oikeasti päihittää. Ja mehän tullaan tuota niin hyökkäämme sen kimppuun aivan kohta. Mullakin tuo nauhoitusaika rupeaa jo kohta loppumaan tällä pleikkarivitosella, joten tuota niin, tulen tekemään muutamia leikkauksia tässä ennen kuin sitten siirrytään pomotaisteluun. Mutta ehdottomasti tässä bossissa tullaan kannattaa käyttää männynpihkaa juurikin sen takia, koska tämä bossi oikeastaan koostuu noista hofliiteistä. Se on vähän tavallaan semmoinen paskakasa, voitaisiinko sanoa näin. Ja sitten nämä tulipommit on myös hyvin käteviä sitä pomotaistelua vastaan. Me voidaan ottaa tuo mauste pois. Ruoho-itemit voi olla, mutta mä tuun sanomaan tämän, että sä aloittelijapelaajanakin tuut kyllä tämän bossin helposti pääse läpi. Tää ei oo mikään vaikeen pomotaistelu. Meillä on itemit valmiina ja tuota, hyökkätään aivan kohta Phalanxin kimppuun. Anteeksi, sanoin sen bossin nimen jo aivan juurikin tossa, mutta sanoin sen kohta uudelleen, lol.